Oikein. Kato kun kaunista on. On. Kyllä on. Mukavaa. On. Kiva. Kuule, paljonko sulla on sitä sivaria vielä jäljellä? Hetkinen. Eihän tässä ole enää kuin muutama kuukausi. Ai, se on Joo, mukava. elokuussa. Ai. Elokuussa jo pois. Oikein kiva. Aivan kivaa. Oikein mukava. Missä sä ootkin? Mä oon ollut vanhainkodissa. Ai. Vanhainkodissa. Mukava. Joo, oikein kiva. Onko sulla muuten syksyksi mitään töitä? Ei joo, mä oon itse asiassa sulta ajatellutkin kysyä, että kun sä oot siellä Rauhan tutkimuskeskuksessa, että olisiko teillä töitä? Mutta varmaan soittaa vaan Vileenille sitten. Ai kato, tule! Juman kautta vihasta et! Aivan perään! Tommonen oikein nana törkeä jätkä! Aivan perään! Autokoulu! Urpo! Onks sä missä sun jarrut on? Et sä et tajua mitään! Autokoulu! Isän autolla järjestävä! Urpo! Autokoulu! Ei mitään järkeä! Vankilaa! Pelle! Olipas siinä erikoinen kaveri. Kyllä. Joo. Oikein kiva. Mikäs sen kaverin nimi siellä Rauhan tutkimuskeskuksessa oli? Se oli Vileen. Vileen. Matti Vileen. Matti Vileen. Matti. Oikein. Kato kurkiaura tuolla. Oi.